ollaan siis mietitty Annan kanssa. Ollaan varmaan jo viime vuoden puolella ehkä. Varmaan joskus silloin. Joo. Me ollaan siis, tai seurataan toisiamme Instagramissa ja sitten mietittiin, että olisi tosi mielenkiintoista tehdä pyörätuolin kanssa elämisestä video. Ja nyt vihdoin on se päivä. Jee! Haluatko sä kertoa itsestäsi? Mitä vaan? Mitä vaan? Mitä kaikkea? Käydä koko 31 vuotta sillä lailla läpi. Että... niin. No tää videon aihehan on just niin pyörätuolin käytöstä. Eli se ehkä kertoo jo sen, että mä käytän pyörätuolia arjessani koko ajan. Mutta on vienyt siihen niin mun sairaudet. Mulla ei ole mitään silleen, että mitä ihmiset yleisesti luulee nämä olettamukset, että no sä oot ollut auto-onnettomuudessa ja halvaantunut siinä. Vaan mulla on itsellä neurologisia sairauksia. Useampi, jotka on sitten vähän silleen vuosien mittaan koko ajan kehittynyt vaikeammaksi. Mä oon nykyisin eläkkeellä mun sairauksien vuoksi, mutta sitten mä pidän kokemuskoulutuksia, kirjoitan blogia, Instagramissa hypisen jotain omia. Saa käydä seuraamassa. Mun mielestä on tosi hyvä hyödyntää oikeasti jotakin Instagramiakin siihen, että seuraa erilaisia ihmisiä. Ja just mä oon esimerkiksi oppinut tosi paljon uutta sun Instagram-storissa ränttien kautta. Siellä on aina joku pikku avautuminen menossa. Myös mun mielestä on tärkeää tuoda myös sitä, että se pyörätuoli ei ole sun koko elämä. Niin kuin, tavallaan musta olisi ihana silleen, että esittele itsesi niin kuin muutenkin ihmisenä, koska eihän se ole niin kuin yhtä kuin siihen. Mutta koska tämä videoaihe nyt on tämä, niin siksi liikutaan tällä aihealueella. Mä itse tosi usein sanon kaikissa haastatteluissa, että mä käytän pyörätuolia, mutta mä en istu pyörätuolissa. Joo. Eli kuinka kauan sä oot päivittäin kulkenut pyörätuolilla? 3 vuotta. Melkein tasan 3 vuotta tulee niin, joo. Niin, siitä ei ole sen kauempaa? Ei. Okei. Okay. Ei siitä sillä, että mulla silloin, kun mulla eteni mun sairaudet, niin mulla on eka ollut ne käsissä ja sinne on edennyt niin jalkoihin. Ja näin, niin silloin, kun ne eteni jalkoihin, niin siitä melkein 1,5 vuoden päästä niin jouduin pyörätuoliin. Kuitenkin aika nopealla tahdilla niin siitä sitten, kun sairaudet niin levisi. Se jotenkin nykyisin tuntuu jo kuitenkin, että kun se on niin luontainen osa niin omaa arkea ja näin, en mä jotenkin sen nykyisin enää itse edes ajattele. Mutta tuo on hyvä pointti, koska monesti ajatellaan, että joko on niinku syntymästä asti tai sitten tulee just joku onnettomuus ja sen takia. Tai esimerkiksi, että jos sä käytät pyörätuolia, niin sä et voi ottaa askeltakaan. Niin. Sitten tulee näitä, että sinä olet huijari, että mitä sinä nyt nousit pyörätuolistasi ja siirryit vaikka kahvilassa toiselle tuolille, niin ei saa tehdä niin. Mulla on niinku itellä alkanut kaikki systeemit silleen, että mulla on sellainen TOS-syndrooma. Mä oon syntynyt sillai rakenteellisesti väärin. Ja. Mulla on ollut solisluut ja ensimmäiset kylkiluut liian lähellä toisiaan. Ja sitten noin niinku olkahermopunokset on ollut puristuksissa. Se mulla on alkanut oireilemaan vasta niin 22-vuotiaana, että silloin se vasta niin kuin mulla löydettiin. Se on sitten taas kehittänyt mulle CRPS:n, eli tämän monimuotoisen alueellisen kipuoireyhtymän. Se on tosi vaikea kipusairaus ja siihen tulee paljon muutakin kuin kipua. Että on kaikkea niin kuin kosketusyliherkkyyttä ja sitä, että jos joku vaikka tönäsee mua, niin se oikeasti sattuu samalla, kun ottaa se kahvakuula. Että sitten siihen liittyy just kaikkea esimerkiksi sitä, että mulla on jalkojen virhaa sentoa ja kaikkea tällaista, että se sitten itsellä on vaikeuttanut sen, että ei just pysty niinkö kävelemään vaan kuin muutamia askeleita, koska sitten siinä on se, että mun jalat menee niin väärin asentoihin ja ne on niin kipeät ja sitten taas ne niinku vaikeutuu kaikki oireet, jos mä ottaisin enemmän askelia. Onko oma pyörätuoli sellainen tärkeä ikioma esine vai onko se vaan pelkkä apuväline? On se tärkeä. Jos joku vaikka niinkö tulee ja niinkö jossain taksijonossa tyyli alkaa niinkö potkia mun pyörätuoli tai... Miksi kukaan tekee näin? Apua. Mäkin haluaisin tietää. Joo. Ja siis ihmisten mielestä pyörätuoli on myös tosi kätevä nojata. Ja... oikeasti? Kyllä. Tää heleä. Se on mulle niin henkilökohtainen asia, että se on vähän sama kuin sä niinku tarttuisit mun perseeseen. Mm. Että jos sä niinku otat mun pyörätuolista kiinni ja alat niinku sitä liikuttelee. Kyllä mun, niinku, mun pyörätuoli on niinku osa mua. Joo, varmasti joo. Et sen takia, että esimerkiksi kun munkin pyörätuoli on täysin niinku räätälintyönä tehty just mulle, että mitattu niinku ihan kaikki kohdat melkein kehosta. Ja... ihanaa, että muuten suostuit tuomaan mulle yhden pyörätuolin. Mä saan siis... mun varapyörätuoli. Me ollaan siis menossa tämän kysymysosion jälkeen vielä tuonne keskustaan testaamaan. Tai että mie pääsen vähän sen ehkä kokemaan sitä näkemään niinku... millaista tuolla on niin kuin liikkua, koska sitä ei varmasti moni edes niin kuin ajattele. Tavallaan pyörätuolit jakaantuu silleen, että on niin kuin urheilupyörätuolit, sitten on niin kuin aktiivituolit, minkälainen mulla on, ja sitten on niin sanottu kuljetuspyörätuoli. Onko että... sitten niin kuin sähköiset erikseen? Joo. Ja sitten on myös sillä, että esimerkiksi mun tuolissa on semmoinen irrotettava sähköinen kelausavustin, että kun mulla on kädet niin huonossa kunnossa, niin sen mä pystyn laittamaan sen vaan päälle, ja mun tarvii tavallaan vaan sitten itse ohjaa. Joo.
Joku oli kysynyt, että haaveiletko joskus käveleväsi? Hirveän vaikea kysymys. Mm. Siis periaatteessahan se olisi paljon helpompaa niin kuin monissa eri paikoissa. Silleen, ei tarvitsisi miettiä ja suunnitella asioita niin hirveästi. Mutta sitten toisaalta, niin, että vaikka mä niin kuin pystyisin kävelemään koko ajan, kyllä mulla kuitenkin olisi varmaan niin kuin ne sairaudet siellä. Mm. Ja sitten ne niin kuin vaikeuttaisi sitä mun oloa niin paljon. Mä tekisin tavallaan itselleni hallaa sillä, että mä niin kuin kävelisin pitkiä matkoja. Silleen hetkittäin se olisi niin kuin tosi paljon helpompaa. Ihan vaan, että jos mä menen vaikka ravintolaakin, niin munhan pitää etukäteen selvittää, että pääseekö sinne edes sisään. Mm. Onko siellä inva-WC? Niin kuin kaikkea tällaista ihan tavallaan niin kuin tyhmää. Tietty sitten, jos toinen mahdollisuus olisi se, että parantuisi kokonaan niin kuin kaikista sairauksista, mitä on, niin totta kai nyt sen ottaisi siis. Mm. En mä tietenkään haluaisi niinku kärsiä kovissa kivuissa sillä ihan ehdoin tahdoin. Tää, ootko kokeillut pyörätuolitanssia? Minä olen itse siis nähnyt Kaisan IG:ssä joskus seuraavaksen Kaisa. Sillä on ollut niitä tanssikisoja, ne on ollut musta aivan ihania. Ja sitten joku oli myös kysynyt, että onko mahdollista harrastaa liikuntaa tai jotain muuta. Niin kuin. Siis Suomessa on kyllä aika paljon eri niin kuin pyörätuoliurheilulajeja, mitä voi harrastaa. Jos mä olisin kykenevä, niin mä harrastaisin pyörätuoliragbia. Mun mielestä se on ihan huippu. Wow. Siis sitähän saa taas englanninkielinen nimi on murder ball. Ja siis ihan hullujen niinku peli siis. Eli ja heti siihen ekana siellä. No se voisi olla mun. Siis se on teko just sellaista, että vedetään ihan täysiä toista niinku tuoleilla niinku herraistaan. Siis toisaalta kun mun sairauksiin just kuuluu se, että mulla on kovat kivut siitä, että jos joku vähänkin koskee muhun, niin se ei olisi mulle ihan ensimmäinen laji. Totta. Mutta sitten toi pyörätuolitanssi, niin Instagramissa esimerkiksi on sellainen Chelsea Hill, joka on niinku. Se, joka sä linkitit mulle. Joo. Ja sitten hänkin tekee niinku huippukoreografeja, jotka niin kuin sitten omia tanssijuttuja. Mm. Soveltaa silleen, että pystyy itse tekemään. Joo, ja siis mun mielestä on sairaan hienoa sekin, että hänkin käy niin kuin ihan, mitä sanotaan suomeksi, niin kuin able-bodied, siis niin kuin tavallaan terveiden tanssitunneilla. Ja sit hän niin kuin itse soveltaa niitä koreografioita. Ja tanssi voisi olla sellainen niin kuin itselle ehkä soveltuvin laji. Mm. Mutta sitten Suomessakin on aika aktiiviset niin kuin pyörätuolitanssi niin kuin nämä kuviot. Mua ei niin kuin kiinnosta se varsinainen, niinkö, mikä on kategorisoitu pyörätuolitanssiksi. Mm. Mekin näkin sen suhteen, että sinä tulisit sinne niin mään tunnille ja rakkaisit vaan niin omalla tavalla. Siis just se, että mä menisin mieluummin justiinsa niin tavalliselle tanssitunnille. Mm. Moni oli kysynyt tavallaan pyörätuolissa kulkevan ihmisen auttamisesta. Onko se soveliasta tulla kysymään, että tarviiko apua? Onko se epäkunnioittavaa? Miten sinä haluaisit, että ihmiset kohtaa sinut vai haluatko, että tavallaan periaatteessa ei kohdata? Sinne, niin, että pysykään kaukana. Niin, että jätetään. Mun mielestä tuossa kysymyksessä tuli jo aika hyvin se, että se ihan ensimmäinen asia on se, että pyytää luvan sille avun antamiselle. Mm. Koska siis mikään ei ole rasittavampaa kuin se, että joku juoksee, tiedätkö sä näet, jos sivusilmasta se voi kaveri tulee sieltä ja tulee ja väkisin auttaa. Vaikka sillä ihmisellä ei ole mitään tietämystä, miten se auttaa vaikka aktiivituolia käyttävää henkilöä. Ja sitten yleensä sitten se loppupiste on se, että se ei auta mua ollenkaan. Ja mun mielestä totta kai aina saa niinku tarjota apua ja esimerkiksi joku ovien auki pitämiset, tällaiset, mitkä muutenkin kuuluu mun mielestä ihan normaali kohteliaisuusjuttuihin, niin ne on ihan ok aina. Ja justiinsa se, että mut sit myös, että jos mä niinku kieltäydyn, että mä en tarvi nyt kiitos apua, niin sitten ei siitä tarvi loukkaantua, koska tosi usein sit ihmiset on silleen, että saattaa alkaa jopa vähän inhottaviksi tai silleen, että ei sitten, että kun et kerran nyt ota tää apua vastaan. Mutta on jännä, että se kertoo siitä, että ne kokee jotenkin häpeää siitä, että ne torjuttiin, että tyyli on ehkä jännittänyt avunanto, tavallaan se oma ego jotenkin mukaan kärsii, vaikka eihän siinä ole mitään. Niin. Lapset usein miettii, että miksi joku on pyörätuolissa. Pahastuuko pyörätuoli kansa, jos lapsi kysyy? Totta kai niin kuin ihmisillä on eri silleen näkökulmia, että jotkut pahastuu, jotkut ei. Pääsääntöisesti mä kokisin sekä lasten että aikuisten kohdalla se, että aina voi niin kuin kysyä. Mutta sinä niinku saa itse päättää, että haluatko vastaa just sillä hetkellä. Kyllä mä niinku itse lähtökohtaisesti lapsille aina selitän, ja jos mä oon vaikka jossain junassakin ja ne tulee silleen vähän koko ajan vilkuilee, niin kyllä mä niinku saatan olla niille, että tuu vaan, että mä voin vaikka niinku näyttää sulle, että joo, että on pyörätuoli ja tällä liikkuu näin ja näin niinku ihmiset. Mutta että sieltä on just velvollinen siihen, silleen niin. Just, että sun ei aina tarvi olla niinku esittelemässä. Silleen, että no niin, että nyt aloitetaan tämä esittely taas. Että siis, jos mä vaikka sanon, että no mulla
mulla on vaikeat neurologiset sairaudet ja sitten vaikka jatkan jotain mun kaverin kanssa keskustelua tai näin, yleensä sitten voi vähän lukea sitä ilmapiiriä, että haluanko mä just sillä hetkellä vaikka kokonaiselle ratikkavaunulle olla silleen, että hei, tulkaa kuuntelemaan, että mä nyt kerron tässä nämä jutut. Voin kuvitella. Kuka pyörätuolin maksaa? Ja sitten mulla kiinnostaisi ehkä tämmöiset niin kuin ylläpitoon liittyvät kysymykset. Pääsääntöisesti voidaan sanoa, että Suomessa on vähän niin kuin yleensä kolme maksajatahoa, tai niin kuin, että kolme vaihtoehtoa. On vakuutusyhtiö, yleensä jos on ollut vaikka tyyli joku liikenneonnettomuus tai joku muu tällainen, että missä on just vakuutusyhtiö muutenkin korvaamassa juttuja. Sairaanhoitopiirit tai sitten on niin kuin kunnat. Välillä se niin kuin saattaa jakaantuukin silleen, että sähköpyörätuolit tulee vaikka niin kuin sairaanhoitopiireiltä, mutta sitten tavalliset pyörätuolit tuleekin kaupungilta ja kaikkea tällaista näin. Suomessahan on ihan apuvälineistäkin säädetty tavallaan, että sun ei tarvii joutua itse niitä niinku kustantamaan. Okay. Tietty niissä on sillä lailla, että sulla on vaikka, niinku, on vaikka se tietyt niinku firmat, mitkä on tehnyt sopimuksia joidenkin kaupunkien kanssa, että ei ole mitenkään sillä, että sä voit itse sanoa, että mä otan just tän ja nämä ja nämä ja nämä jutut, koska ne on myös ihan hirveän kalliita. Kuinka paljon voi niinku parhaimmillaan maksaa? Siis monta tuhatta, siis ihan sellainen niinku perusaktiivituoli, niin kyllä ne lähtee jostain 3000 niinkö vähintään. Mutta kyllä niitä pitää ollakin niinku tosi hyviä ja turvallisia. Tai siis mun mielestä tuo on niinku ihan loogista. Näinpä. Ja totta kai se tosi paljon niinku riippuu eri asioista siitä, että onko se just sulle tehty ihan yksilöllisesti, vai onko se sitten jotain sellaista niinku markettitavaraa, vai sitten se, että mistä niinku materiaaleista se on tehty, ja mitä juttuja sä ylipäänsä niinku tarvittet siihen. Niin kaikki tällaiset jutut, niin niillä on totta kai se merkityksensä, mutta että ei niitä oikeastaan kukaan lähtisi niinku omalla rahalla ostelemaan ihan hirveästi. Että jos apuväline menee jonkin verran rikki tai jotain muuta, niin sä viet sen sinne apuvälinekeskukseen ja niitä täytyy se hoitaa. Joo. Nyt ehkä varsinkin viime aikoina on noussut tämmönen seksipositiivisuus ja sen takia mulla kiinnostaisi, että mitä ajatuksia sulla on niin kun vammaisten ihmisten seksuaalisuudesta ja ehkä jostakin ennakkoasenteista, mitä tavallisilla ihmisillä saattaa olla. Se ehkä ennakkoasetelma on tosi usein se, että sut kategorisoidaan vaan siihenkin yhteen luokkaan. Että laitetaan vaikka silleen, että sä oot vammainen ja that's it. Että ei tavallaan näe silleen, että sä oot kuitenkin ensisijaisesti se joku ihminen. Niin. Että mun mielestä tähänkin on vaan siis sellainenkin yksinkertainen, että multa on itseltä kysytty joskus, että esittelenkö mä itteni, että mä olen vammainen Anna, vai mä olen Anna, jolla on vamma. Mitä? Ja sit mä oon ollut vähän silleen, että no kyllä mä ensisijaisesti on yleensä Anna. Voi ihmiset! Olis nyt me ymmärrän kaikki sun räntit, mitä on ikinä ollut, niin kuin vielä paremmin. Joo, näitä tulee. Joo. Totta kai vammaisillakin ihmisillä on oikeus seksuaalisuuteen. Mm-hmm. Et tosi just tavallaan niin kuin unohdetaan, että ollaan vaan silleen, että et no, eihän tämä tavallaan kuulu sulle. Mun esimerkiksi kaverikin on kertonut sellaisesta tapauksesta, että oli nuori tyttö, joka oli koulun seksuaalivalistustunnilla, joka just saa itse käytti pyörätuolia. Ja sitten kun oltiin alettu puhua näistä asioista, niin hänelle oltiin vähän kuin sanottu, että no tämähän ei siis koske sitten sua, että sä voit nyt lähteä vaikka menee. Niin vähän silleen, että ai miten niin? Ihan hullua. Siis ihan hullua. Ihan älytöntä. Eihän se voi mennä tolle, että hyssytellään vaan silleen vaimeiksi. Ja me on siis itse nyt kirjoittamassa sitä mun novellikokoelmaa. Ja me on miettinyt kanssa, että musta olisi tosi ihana tuua jossakin novellissa esiin, ottaa huomioon sekä niin kuin just vaikka seksuaalivähemmistöt, muun sukupuoliset kaikki ja myös niin kuin ihmisryhmänä vammautuneet kehot, koska kuuluu seksi heillekin. Mitä sä haluaisit vielä sanoa ihmisille? Mulla on aina kaikissa tollaisissa jutuissa se, että ihmiset pitäisi niinku ylipäänsäkin kohdata niinku omanlaisena yksilöinään. Mm. Että ei justiinsa sillä tavalla luokitella, että no tuot tulee toi pyörätuoli Anna, tai se vammainen Anna tulee tuolta. Vaan niinku just sillä, että joo, mä oon Anna, mä oon niinku ihminen, ja muhun lukeutuu niinku nää kaikki jutut. Oikeasti ihan yllätin joutuu edes sanomaan, että mä oon niinku ihminen silleen, mutta joo. Ja sitten mun mielestä se, mikä vammaisuuteen varsinkin kuuluu, mitä mä en itse siis en voi kestää, on se, että vammaisten pitäisi olla kiitollisia aina vaan kaikesta. Joo. Ja siis tää on mun mielestä niinku ihan älytöntä, että jos joku sanoo, että mä oon justiinsa siellä junassa niiden lasten vaunujen niinku silleen sumpussa ja sitten en pääse edes vessaan ja tälleen, kun on niin paljon jotain matkatavaroita. Ja sit joku sanoo mulle, että kun mä oon maksanut se täyden hinnan siitä mun paikasta, että no mut pitäis sinunkin olla kiitollinen, kun ollaan mahdollistettu oikein sinunkinlaisille ihmisille liikkuminen. Mä oon silleen,
Kiitos. Joo. Ei se ole mikään mahdollistaminen, vaan tässä on itsestäänselvyys, että se on kaikilla. Näinpä. Niin sanoitko se myös jotakin siitä, että puhutaan ehkä niin kuin sun avustajalle eikä sulle? Kyllähän siihen niin kuin törmää vieläkin, että justiinsa pari viikkoa sitten mä olin apteekissa niin kysymässä jotain, en edes muista siis jostain vitamiinista, niin sitten yhtäkkiä tämä farmaseutti alkaa niin kääntyä mun henkilökohtaisen avustajan puolelle, niin siis kyllä tämä D-vitamiini, niin sun kannattaisi ehkä ottaa näin ja näin. Mä olin siinä vieressä silleen, hei! Ne tuli mulle. Niin, että mä täällä, että hän on ollut hiljaa tässä koko ajan tässä mun vieressä, että jos mä kysyn nämä kaikki kysymykset, niin miksi ne vastaukset menee hänelle? Joo. Seuraavaksi meillä olisi tarkoitus lähteä seikkailemaan Nuilla Helsingin keskustaan. Ja kamera minussa. Mutta jos ette vielä kattonut sitä toista osaa, niin menkää ihmeessä katsomaan se. Ja jos teistä tämä oli mielenkiintoinen aihe ja arvostatte sitä, että mulla oli tämmönen ihana vieras täällä, niin laittakaa videolle peukut ylös. Saa tosiaan seurailla Instagramissa. Saa seurata Instagramissa ja blogin puolella katsoa. Niin, blogi kanssa. Hajanaisia tekstejä. Hajanaisia tekstejä. Mutta kiitos paljon ja moi moi! Heippa!